Niin, 18. Niin, jotain. Banaania pistetään koskeen. Teron kanssa. Jaksetaan pyöräillä, niin 50, sulla on 60. Matila on muutama kerran. Äänekosken Hirvaskangas on jo otettu ja Kuusa on seuraava. Tää on se lenkki, mikä mun piti viime sunnuntana polkea, mutta jäi polkematta. Muistaako Miika? Pyöränkumiakin vaihdettiin jossakin. Puoli tuntia meni. Ainakin. Mutta tota jatketaan kohtetaan. Lätinöitä. Matka jatkuu sitten. 20-30 kilsaa sinne Kuusaan. Kanavan koski. Kanavan kahvioon. Mä tuun Miika Suomi. Joo, hyvä. Jumbo Visman mies. Tuosta käydetään oikeelle. Kuusaan koskikahvia. Tuli vettä aivan läpimärät miehet. On muuten kuin lämmintä koneeseen ja toivon, että urheilutekstilit kuivuis nopeesti. Saa nähdä kuivuuko nopeesti. Niin, lämmintä kuitenkin kannattaa ottaa. Jep, mennä sisälle. Kierrän tonne. Nyt loppu. Joo, tosiaan Prismasta kympillä. Oli viime videolla puhetta, että Miikan pitää ostaa uudet lasit. Jos muistatte. Wow. Tällaiset. On hienot. Joo, mutta noilla pitäisi kulkea pyörä tänään Jyväskylään asti. Nyt se aurinkokin tuli esiin, että ihan jees. Kuivattais vähän ihan litimärät vaatteet. Sukatkin kastu kyllä. Ihan on märät. Oli niin kunnon sadekuura. Oli parikin. Ulkona on hienoa nyt. Tuolla kukat kato on. Kukat kukki. Laitais vähän lisää kahvia vielä santsia. Melkoista taistelua ollut sateitten kanssa. Viime sunnuntaina kastui ja nyt sitten tätä ihan reilusti. Voi olla, että osuu aina nämä pari. Niin. Että voi osua. Joo. Täällä lavulla ja niin täällä. Tuossa tuli kyllä pyöräilijöitä, muutamia tuli vastaan tuossa. Niin. Vastakkaiseen suuntaan. Niin. Samaa leikkiä, että ilmeisesti tämä on kohtuullisuus. Se oli ihan... Hyvä ekaksi. Joo, ihan tekijä. Niin oli, se oli se kypärä kitti. Niin oli, joo. Semmoinen kuin mikä matika on kohta. Joo, niin. Oliko siellä visiiri, että kato aerodynamiikka mahdollisimman hyvä. Siis elää huomioon. Saas nähdä, miten toi paluumatka menee. Nyt just se aurinko paistelee hienosti. Tuolla menee pari aika. Mutta tuleeko tuolta sitten taas uutta sadekuuroa? Joo. Laukaa, se on noin vähän matkaa siitä ajaa 30 Jyväskylää, että näillä mennään. Tuolla on tosiaan se Kuusaan kanava, se on hienoa seutua. Tuossa näkyy Keiteleen Päijänteen kanava. Tätä Äänekoskelta tultiin. Tuossa oli se ensimmäinen silta, missä kuvasin. Siinä kun kanava jatkuu, nyt on sitten Kuusaan kanava. Tuossa on Laukaa,
joku reitti täällä menee Leppävesi, Vaajakoski, Jyväskylä. Tämmönen niinku tota kanava yhdisti Kymijoen vesistöt ja väylästöt toisiinsa. Kanavoinnin pituus 45 kilometriä. Ei varmaan enää, jos on useampikin kanava, niin ei ole enää kovalla käytöllä. Et ei varmaan puuta tai tavaraa kanavaa pitkin kuljeteta, mutta tommonenkin juttu on olemassa. Täällähän ne pyörät on. Kurasia ja näin poispäin. Tässä pitää mennä suihkuun samalla kuin itsekin menee, mutta toivotaan, että loppumatkasta ei tulisi tuota vettä enää. Semmoinen tunnin verran tässä jäljellä aivallusta. Tän takaisin Jyväskylään. Kuvataan tuota kanavaa tuossa vielä, kun ylitetään. Matti tulee tuolta noin. 73 pittarissa. Ei sulla siellä ole ollenkaan valoa. Näköjään niin. Kuusaan kanava. Ei näytä kameran linssissä, mutta hieno on kyllä. Isot korkeuserot tuonne suuntaan. Reunaa. Aivan reunaa, ei uskalla mennä ajamaan. Tuolla näkyy vähän. Jyväskylään vielä. No niin, päivän lenkki tehty. 105 kilsaa. Vähän vajaa 28 kilsaa tunnissa oli keskivauhti. Se oli 30,2 siinä Kuusaan kahvion kohdalla. Se on aina vähän hidasta ja paluu tänne Jyväskylään. Se on vastatuulta ja vähän vielä nousua tonne Huhtasuolle. Vatit oikea vasen, edelleenkin 65% vasemmalla ja 34 oikealla, että on sitä tasapainoeroa vielä valitettavasti jaloissa. Aivan kuranen, en tiedä näkyykö, mutta kuranen mies ja kuranen pyörä. Mennään suihkuun pyörän kanssa tuossa seuraavaksi perinteisesti käden vilautuksella. Uuden videon tekoon. Morjesta, morjesta.